No niin, lähtöön on tällä hetkellä 2 tuntia. Kuunnellaan vähän tunnelmia tässä. Ei jänskätä yhtään. Väiskiä ei jännätä yhtään. Ei jännitä, mua pelottaa. Joo. Millä pyörällä Halla-aho ajaa? Ei keskustella siitä tänään. Terve Olli. Moi. Miten menee tänään? Hyvin, mä oon huolissani, että riittääkö ruoka. Joo. Ollilla on hieno paita, kattokaa. On, todella Kiitos. hieno. AP. Nyt alkaa jo jännittää vähän. Nyt alkaa jännittää. Joo. Ei, mutta se on normaali kisajännitys. Aina hyvä. Kaikki valmistelut on tehty. Kyllä. Vielä kamat vaihtaa ja ei muuta kuin polkea. Mikä on tavoiteaika tänään? 7.30. 7.30. Mieluummin vähän alle. Vähän alle. Joo. Terve Mika. No, Miten menee tänään? jännittää. Jännittää. Vähän. Vessakäynnit on tehty jo. 3 tehty. 3 tehty, hyvä. Joo, 4. meiju. No niin, tässähän on meidän ihan vahvinta kaartia tässä. Joo, mun täytyy kyllä lähteä. Millaiset tuntemukset tässä nyt? Jussi Heiro. Aavistuksia jännittää. Aavistuksia. Positiivinen fiilis kyllä. Joo. Aurinko paistaa. Aurinko paistaa, keli on hyvä ja kaikki edellytykset tehdä hyvä suoritus. Se on niin. Kyllä. Ja hienot pyörät tässä. Olisiko tämä nyt Jukka Uran menopeli? Kuulemma niin Tappi antoi jotain hyviä vinkkejä tänään, että miten kuuluu ajaa. Että muistatko edelleen mitään siitä? No, kyllä jotain muistan. Koitetaan pitää tasainen pyöritys kirkkaana mielessä. Selvä. Miltä nyt tuntuu? Ihan hyvältä. Sää on ihan mahtavaa. Ja urheilujuhlan tuntu on suuri. Oliko tämä hyvä juttu tulla nyt Finse Companien kanssa tänne Ruotsiin tämän polkemaan? Kyllä. Voit suositella? Kyllä. Ainakin tässä vaiheessa. Se hyvä. No Aino, miltä nyt tuntuu? Ihan hyvältä. Se on hieno. Hieno päivä. Kyllä. Aurinko paistaa. Kyllä se tästä. Kjell. Ja, säg nu något åt dina fans där hemma. Nervöst. Har du varit på vässan alla gånger än eller? 7 gånger. 20 gånger. Så det är bara 3 kvar då? Ja. Mika, pitäisikö lähteä kotiin? Ei nyt ei mennä kotiin. Ei todella. Ei vielä. Jotain on tekemättä. 7,5 tunnin päästä. Aivan. Tiko. Suuntaan. Hieno kenttä.